Lugano van la Roche. Kasvattaja on Evarist Desele ja omistaja on Stutgeri Ask. Leasingomistaja täällä Suomessa on Anne Niemi ja selässä istuu Maria Heikkilä. Nyt tämä 6-vuotias lempinimeltään Enska kantakirjattiin 3-vuotiaana Tanskassa vuonna 2008. Ori sai tuolloin ohitestin ainoana orijana 10 kapasiteetista. Lopullinen kantakirjaus oli vuonna 2009, jolloin Ilstori kantakirjattiin Suomessa ensimmäisellä palkinnolla. Vuonna 2009 Orilla siemennettiin 50 ja viime vuonna 49 tammaa. Eli liki 100 tammaa parissa vuodessa yhteensä. Isä For Pleasure ja emänisä Grandeur ovat olleet maailmanluokan kansainvälisen tason estehevosia. Emänisä Lugano van la Roche tunnetaan puolestaan jalostusori Tarko isänä. Tämä musta purpuri Ensta on luonteeltaan ihan täyskymppi ja jättää hyvää rakennetta ja estehevoseksi myöskin hyviä liikkeitä varsoilleen. Enskalla on sekä korkeutta 167 senttimetriä, mutta jalon rakenteensa vuoksi se sopii useimmille tammoille. Orin emä on kuitenkin iso, eli säkää sillalla 174 senttiä, joten jännityksellä jäämme odottamaan, minkä kokoisia varsoja tämä Enska sitten jatkossa tulee merittämään. Ja kyllä tällä Enskallakin esteet lähtee nousemaan mukavasti. Ja ilmeisesti siellä vielä esteessä kun nousevat. Ja toivotamme Enskalle menestystä tälle kaudelle tietenkin, tasapuolisesti kaikille. Ja kiitokset totta kai Marialle kanssa menestystä tälle kaudelle.